Juttu on nyt sillä, että mitä ikinä sä tulit tänne tarjoamaan, niin mua ei kiinnosta. Menny helvettiin siitä. Hieno auto. Kiva, että töissä menee hienosti. Se on liisattu. Niinpä niin. Hei, odota nyt. Odota vähän. Juttu on nyt näin. Muhun otettiin yhteyttä, että sulle olisi keikkaa. Ja tää on niitä keikkoja, joista ei kieltäydytä. Sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan.